Jelda. Mitä niin inokeko niin? Lentokone sykuturbiinimotori mekanikollis. Niin. Lentokone suihkuturbiini moottori apumekaanikko aliupseeri oppilas. Mitä se tarkoittaa? Janichi. Janichi. Longest word in Finnish language. I know. What Janichi? What does it mean? It's a. I guess it doesn't mean anything. It's just the longest right word. Can you repeat? Oikeesti, voitko lukea taas? Beminit. Inu beminit. Lentokone suihkuturbiini moottori apumekaanikko aliupseeri oppilas. Good luck with Finnish language. Mika, mitä se oli toi lause? Se oli lentokone suihkuturbiini moottori apumekaanikko aliupseeri oppilas.